Joo, terve vaan. Eli mä oon Mika Kahilainen ja tuun tämmöisestä Kahio Oy:stä. Se on semmonen yhden miehen osakeyhtiö tästä Mikkelistä ja pidetään vähän lähempänä. Joo, eli tulen tämmöistä yhden miehen osakeyhtiöstä tästä Mikkelistä ja teen kaikenlaisia tehtäviä, mitkä nyt liittyy niin kuin tuonne teollisuuden sähköön ja automaatioon. Ja niiden tehtävien parissa nyt on sitten tullut semmoinen tarve semmoiselle mitta- ja testilaitteelle, minkä nyt tässä haluaisin esitellä. Ja se laite liittyy tämmöisten hydraulisten venttiililaitteiden testaamiseen ja mittaamiseen. Että tämmöisiä, ei nyt mennä hydraulikkaan sen syvemmälle, mutta tuossa nyt on yksi kuva tuommoista hydraulikkajärjestelmästä. Siinä näkyy keltaisella muutama sylinteri ja sylintereiden päässä on venttiili sitten. Niin tämmöisien järjestelmien käyttöönottovaiheessa ja sitten vaikkapa nyt vianhakutehtävissä niin tulee monesti semmoinen tarve, että tarvii sitä venttiiliä testata, että tuleeko sinne oikeanlaiset signaalit ja onko ne niin kuin niissä rajoissa, mitä ne olla pitää. Niin tämmöisen tarpeen täyttämiseen niin nyt on sitten laite, millä nyt voidaan hyvin yksinkertaisesti kokeilla ja testata, että tuleeko sinne oikeanlaiset viestit ja sitten niiden mittauksien lisäksi niin pystytään ohjaamaan sitä venttiiliä tuosta paikan päältä liittämällä se laite vaan tuohon venttiilin kiinni. Ja suinkaan tässä nyt ei ole semmoinen täysin uusi tuote, että markkinoilla on ratkaisuja jo siihen, missä niin kuin näitä ominaisuuksia on, mutta tässä nyt on pari esimerkkiä ja niissä on nyt tuossa vasemmalla, niin siinä on yksi ratkaisu niihin tarpeisiin, mutta että se on tuommoinen 7 kilon laatikko, pienen matkalaukun kokoinen ja niin kuin erittäin monimutkainen kapine. Tai sitten on vaihtoehtona tällaisia yhdistelmiä, että on useampi eri laite ja niitä sitten sopivasti yhdistelemällä voidaan tehdä niitä mittauksia ja testauksia. Mutta parempi ratkaisu tai yksinkertaisempi on sitten tässä, että siinä on yhdistetty nyt sitten ne toiminnot yhteen ja samaan laitteeseen ja vielä tuommoiseen hyvin pieneen tilaan, että se menee melkeinpä taskussa. Siinä noin lyhykäisyydessään nyt tuotteen esittely.